5/5 kamera, varmaan 4K. Otan asiakaspalautteet aina vakavasti ja senpä takia ostin tämmöisen järjestelmäkameran, koska kun käyttää järjestelmäkameraa, niin kuvan laatuhan on aina parempi. Se voi nyt olla vaikka tossa. Kysy, niin Tuomas vastaa. Ihaku, Niilo 22, tää Tuomas. Meissä on jotakin samaa, mutta Niilo ajaa kyllä vähän useammin partaansa. Viimein oikeesti hyviä opetuslauluja. Kiitti mä muista, nyt nää ja mul on koe huomenna kertotauluista. Tämä on eeppinen tutoriaali. Tein vahingossa läksyt samalla. Kiitos palautteesta. Aina on mukava kuulla, jos videosta on ollut jotain apua. Haluaisin nähdä jonkun kitaravideon, koska haluaisin oppia soittaa kitaraa. Voitko tehdä kitaravideoita? Voitko tehdä pianovideon? Opin tämän avulla beatboxaa. Oon mä nykylapsille kyllä nyt vähän kateellinen kuin tällaisia koulussa. Me vaan puhallettiin siihen karmeaan vihreeseen härveliin, joka oikeinkin soitettuna kuulosti ihan karmealta. Ilokseni voi nyt ilmoittaa, että Tuomaksen musanurkka kokee kesällä pienen muutoksen. Pelkän soittolistan sijaan perusti musanurkalle ihan oman kanavan. Kannattaa käydä siis tilaamassa sekin kanava. Kanavalle tulee syksyllä toki taas myös kouluun liittyviä videoita, mutta nyt kesällä mä käyn siellä läpi ainakin akustisen kitaran soittoa jonkun verran. Ja voit myös toivoa, että mitä kaikkea haluaisit oppia tässä kesän aikana, niin katsotaan ehdinkö videon tehdä. Miten keksit ideat sinun musiikkiin? Mulla on kännykässä montakin eri listaa ideoista lauluihin. Yksi lista on opetuslauluista ja sitten toinen lista on ihan muista lauluista ja sitten siellä on joululauluja ja vaikka mitä. Ja sitten kun on semmoinen hyvä hetki, niin mä saatan joskus vähän katsella niitä listoja, että tulisiko jostain niistä biisi. Ja joitain lauluja tietysti tulee myöskin aina listan ulkopuolelta. Että esimerkiksi Kapteeni Kultakoukku on semmoinen, että mä aamulla pyykkejä ripustellessa keksin, että tehdäänpäs Valtameristä tämmöinen laulu ja se oli sitten parin päivän päästä jo valmis. Mä oon saanut myöskin lauluideoita paljon muilta, kuten esimerkiksi toi Kymppiparit laulu. Laita siis ihmeessä oma lauluideas tonne kommentteihin, niin voi olla, että teen sitä biisi. Äänet tulee jäljessä. Niin, voi joskus videoita tehdessä käydä. Tuliks tää kellekään muulle koulutehtäväksi? Haha. Kyllä tuli. Mulle tuli. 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 Joo. Tuli. Mä. Joo. Tuli. Menkää seuraamaan YouTubessa. Joo. Mullekin tuli. No mitä luulet? Tuli. Mulle tuli. Juu. Kakkakontenttia. Valitettavasti. Kyllä tuli. Tuli. Kyllä. Joo. Jep. Mulle tuli. Tuli. Mulle. Tuli. Mulle. Tuli. Montako tilaajaa sulla oli ennen tätä etäkoulua? Helmikuussa tilaajia oli noin 600 ja tilaajamäärä kyllä nousi ihan tasaisesti, mutta täytyy myöntää, että kyllä tämä etäkoulu vähän vauhditti hommaa, eli noin 1000 tilaajaa tuli siinä etäkoulun aikana. Mulla on vaan yksi kysymys. Kuka kuvaa näitä? Ihan itse olen kännykällä kuvannut ja esimerkiksi niissä rumpuvideoissa, jossa on ylhäältä myöskin kuvakulma, niin siinä mulla on pädi toisena ja kännykkä on se teipattu kattoon kiinni. Eli näinkin ammattimaisella kameratyöskentelyllä näitä videoita tehdään. Onks noi kaikki soittimet sun omia? Musanurkan introssa on muutama koulunkin soitin, mutta kyllä mulla itselläkin aika monta soitinta on. Mä ajattelin, että mä voisin nyt näyttää kaikki mun soittimet. Tosin pari kitaraa tästä nyt on kyllä lainassa. Thank you.
näin nyt taida mahtua, että täytyy ostaa isompi sohva. Milloin teet uuden tämmöseen videon? Nää on hasuja. Otattako? Mä teen näitä videoita aina sitä mukaan, kun hyviä kysymyksiä tulee. Eli ei muuta kuin kommentoipa tonne sun oma kysymys ja muista käydä tilaamassa se uusi Musanurkka-kanava. Sitähän sä kysyit. Tuomaksen Musanurkka. Kysyn niin Tuomas vastaa.